yhdysvaltalaistuomari siinä kehoittaa jo painimaan ja esittää sitten varoitusta ja se menee myös läpi ja siitäkö yleisö innostuu. Ensimmäistä jaksoa käyty 46 sekuntia ja Emil Radoev alle mattoon ja katsotaanpa nyt sitten ottaako Keijo heti junttaaseen käyttöön vai pyrkiikö vyörytykseen. Uskoisin, että yrittää nostoa. Radoev on erittäin paha. Ja vyörytys siitä sittenkin tulee ja siitä tulee 2 pistettä. Näin Pehkonen 2-0 johtoon. 15 sekuntia nyt otteluaikaa jäljellä ja tuo 6-2 johto, sen pitäisi kyllä käsitykseni mukaan riittää. Varoituksia ei varmastikaan kummallekaan ajeta ja anneta ja Radoev on jo epätoivoinen. 7 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Eikä hän voi mitään. 3 pistettä tuossa saa vielä antaakin ja summeri soi, ottelu on päättynyt ja iloissaan Keijo Pehkonen ryntää Ilpo Seppälän syliin. Yleisö nousee seisomaan ja Euroopan mestaruus sarjassa 57 kiloa on Keijo Pehkosen Heinolan isku ja Suomen Emil Radoev hävisi loppuottelussa pistein 6-2 taktisen.